Oikein hyvää päivää vaan kaikille. Soi Jerko tässä Sollalta, terve. Ja tänään me keskustellaan vähän siitä, että kannattaako aurinkopaneelit Suomessa. Tosiaan me otettiin Sollalla kantaa siihen, me kirjoitettiin blogipostaus meidän sivuille aiheesta. Käydään siitä vähän nostoja läpi. Mä linkkaan tämän artikkelin tuonne kuvaukseen, niin voitte sitten perehtyä omalla ajalla vähän tarkemmin koko artikkelin sisältöön. Käydään muun muassa esimerkkilaskelmakin aurinkopaneelien kannattavuudesta tuossa läpi. Mutta käydään tosiaan skenaario läpi, jossa aurinkopaneelit ei yleensä välttämättä kannata. Mutta ihan näin yleisesti voidaan sanoa, että kyllä aurinkopaneelit kannattaa koko Suomessa, on se sitten Lapissa tai Etelä-Suomessa tai missä päin Suomea tahansa. Ja ne tekijät, jotka aurinkopaneelien hankinnasta tekee yleensä kannattamatonta, on siellä kohteen yksittäisissä ominaisuuksissa sitten. Eli esimerkiksi ainut suuntaus, johon aurinkopaneelit voidaan sitten siellä katolla asentaa, on esimerkiksi pohjoiseen tai katon kunto ei ole tarkistettu tarpeeksi hyvin ennen asennusta ja sitten myöhempinä vuosina tulee vähän jotain ongelmia sen katon kanssa tai tämmöisiä tekijöitä. Katsotaan niitä ihan kohta tarkemmin läpi. Mutta ihan, jos näin yleisesti mietitään, niin on hyvä muistaa, että jos aurinkosähkö yhtään mietittää, niin aurinkopaneeleja asentavat yritykset antaa mielellään täysin ilmaisia sitoutumattomia kartoituksia siitä mahdollisista säästöistä tai siitä, että kannattaako aurinkosähkö. Mutta jos nyt mietitään tuossa, niin aurinkopaneelien takaisinmaksuaika on noin 7-11 vuotta nykyisellään omakotitalossa. Ja nykyteknologialla voidaan odottaa jopa käyttöjen olevan noin 40 vuotta. Eli pitkään ne aurinkopaneelit siellä katolla tuottaa, jos kaikki hoidetaan hyvin, ja se on kannattavaa, se hankinta. Jos mietitään sitä talvea, niin kyllä aurinkopaneelien tuotto on tosi olematonta talvella. Mutta on hyvä miettiä koko vuoden tuottoja. Meillä on esimerkiksi pitkät kesäpäivät, jolloin aurinkopaneelit tuottaa tosi hyvin. Ja kesällä meillä auringonsäteilyn määrä onkin tuolla etelässä sitten Pohjois-Saksan tasoa. Että se on merkittävä huomio. Mutta käydään tarkemmin läpi noita skenaarioita, missä aurinkopaneelit ei välttämättä kannata. Ja on hyvä muistaa, että ne on suuntaantavia ja se riippuu tosi paljon se kannattavuus aina kohteesta. Eli näillä voi vähän kartoittaa sitä, että jos näistä joku tuntuu, että osuu oman tilanteeseen, niin voi olla, että aurinkopaneelit ei välttämättä kannata. Mutta tosiaan, jos aurinkosähkö mietitään, niin kannattaa sitten konsultoida paikallista toimijaa esimerkiksi ja käydä keskustelua siitä aurinkopaneelien kannattavuudesta. Mutta ensimmäinen katon suunta pohjoiseen. Se on yksi sellainen tekijä, joka voi tehdä aurinkopaneelien hankinnasta kannattamatonta. Vastaavasti koilliseen tai luoteeseen suunnattu katto laskee myös niin paljon tuottoa, että se aurinkopaneelien hankinta ei välttämättä ole kannattavaa, koska ne tippuu siitä sitten ne tuotot, esimerkiksi jos olisi vaikka etelään, kaakkoon tai itään suunnattu se katto, niin tämä on semmoinen yksi tekijä. Sitten toinen on se, että ei riittävästi tilaa aurinkopaneeleille. Se on hyvä huomioida, että siellä katolla on riittävästi tilaa aurinkopaneeleille. Sitten jos sähkönkulutus on liian pientä, silloin voi olla tilanne, että se järjestelmä, joka vaikka omakotitaloon hankitaan, on sen verran pieni, että se ei pysty kerrottamaan niin paljon säästöjä verrattuna, koska pienempi järjestelmä maksaa suhteellisesti enemmän kuin suurempi järjestelmä. Eli kun hankitaan mitä suurempi järjestelmä on, niin ne yksikkökustannukset laskee. Ja sitä nopeammin sitten järjestelmä maksaa itsensä takaisin. Yksi tekijä on myös se, että katto ei kestä asennusta. Tiilikatto, niin semmoisia kysymyksiä, mitä kannattaa miettiä, on se, että onko kaikki tiilit kunnossa, onko haljenneita, rikkinäisiä tiiliä, onko pinnote kunnossa, jotain, että kannattaako ylipäätään asentaa aurinkopaneeleja tai tarvitsisiko tehdä jotain pientä kattoremonttia sinne katolle, koska sitten kuitenkin ne aurinkopaneelit on siellä sen 40 vuotta. Siinä tietenkin tarvii tehdä välissä yleensä katolle toimenpiteitä, mutta päästään säästelemään sitä, koska se on kuitenkin sitten aina kun aurinkopaneelit sieltä katolta otetaan välissä pois ja tehdään ne toimenpiteet sinne katolle, niin se on sitten paljon kustannustehokkaampaa, jos nämä toimenpiteet tehdään ennen kuin aurinkopaneelit hankitaan. Yksi tekijä on myös, mitä kannattaa miettiä, on, että tuleeko muista rakennuksista, jostain puista, niin paljon varjostuksia katolle, että se tekisi aurinkopaneelien hankinnasta kannattamatonta. Mä jätän tosiaan tämän blogipostauksen tonne videon kuvaukseen. Samoin siellä on kaikki muutkin Sollen blogiartikkelit, mitä ollaan tuotettu. Kannattaa ihmeessä lukea niitä läpi, jos aurinkosähkö yhtään kiinnostaa. Me pyritään tuottaa puolueetonta ja hyödyllistä sisältöä aurinkopaneeleista, jotta asiakkaat voi tehdä tietoon perustuvan päätöksen aurinkopaneeleja hankkiessa. Mutta ei muuta kuin jättäkää ihmeessä kysymyksiä, jos jotain heräsi tuonne kommentteihin.